Heipä hei vaan ja hei suli vei vaan. Okei, oli aika mielenkiintoinen startti, mutta eiköhän tästä lähetä kuitenkin. Ronin tekee meillä tässä ne ja tällä kertaa Minecraft Suomea tarvitaan miekka, koska tuolla on Spider, joka käyttäytyy hyvin, hyvin rumalla tavalla pomppiessaan minun lehmien seassa. Ehkä hän luulee, että hän on lehmä, mutta valitettavasti joudun toteamaan, että hän ei ole lehmä. Noin. Sitten isketään tonne vähän dörttiä, niin kuin kaikki juntit sanoo, mukaan lukien minä. No niin, älä nyt karkaa, hyvä mies, kun mä yritän tappaa sitä. Tässä muuten kävi niin, että kun tässä ei ollut lasia, niin syntyi niitä pikkulehmiä, jotka sitten ahtuivatkin tuosta aukosta ja karkasivat, joten huule, että cats, pitää cats, cows out. Joo, niin se meni. Joo, nyt tänään mä oon vähän sekasin, ei se haittaa nimittäin. Silloin tulee mitä parempia jaksoja, kun on vähän sekasin. Tarvittais hiekkaa tällä hetkellä, nimittäin lasia on vain yksi kappale. Yksi suluissa yksi kappale, ja se meni siihen. Niin kun näkyy, niin tästä kun menee alas, niin täällä on tämmönen tyylikäs kraateristo. Mä ajattelin tehdä tämmösen ruudullisen lattian tänne alle ja tästä tulee tämmönen siistimestä. Ja yksi asia, mistä mä haluaisin muuten myös kertoa, on se, että kun mä yhdessä vaiheessa selitin, että kuinka mä aloitan tämän livestreamin, sit kun mä saan partnershipin, niin siihen tuli semmonen juttu, että meidän taloyhtiön, ei taloyhtiön, tai taloon ylipäätänsä, ei ole mahdollista hankkia niin hyvää nettiä, että voisi striimata, eli livestreamata. Esimerkiksi tätä Minecraftia mä yritin, jopa single playeria pystyn. Nyt mä taas tein tommosen napin, voi perjantai, siis yhdestä tämmöisestä laudasta saa yhden tommosen pikku napin. The freak! No niin, ups. Mä oon paha tapa heitellä tavaroita. No mä tein tollasen jo, mitäs mä nyt sähdän? Sähdän. Ai niin. Mä käyn ensi jaksossa sitten, jos 50 tykkää, sanotaan näin. Jos 50 tykkää, niin mä meen, onks tää? Ei. Mä meen tutki sen ravinen, joka on tuolla päin. Mä muistinkin nyt, että se on tuolla vähän kauempana. Eli ravinen tutkemista, jos 50 henkilöä tykkää. Koska joku ehdotti sitä, niin mä ajattelin, että no mikä siinä annetaan teille vähän haastettakin, ettei aina silleen, että no mä menen nyt tekemään tätä näin, jos ei 50 tykkää, niin sit mä vaikka katon kun lehmät kasvaa. On sekin suht kiinnostavaa. Mä ainakin musta. No niin, olipa taas aivan sama, tykkäätkö te vai ette. Nimittäin, kunhan mä tykkään ja kunhan kukaan ei dislikea. No okei, dislikeillakaan ei ole väliä. Kunhan porukka kattoo, se on tärkeintä. Oli sitten vaikka nimimerkitön henkilö, joka ei voi edes tykkää tai kommentoida, mutta kunhan kattoo, niin se ratkaisee, että jos ihmiset oikeasti kattoo näitä videoita, niin silloin tässä on myös jotain järkeä tehdä näitä. Olipa taas niin syvällisiä ajatuksia. Tekee videoita, on järkeä silloin vain, kun joku katsoo niitä. No mutta sitten, mä en varmaan edes näyttänyt tätä aluetta. Tässä on tämmönen tyylikkäin farmialue tulossa, niin kuin tosta on lähtenytkin jo vähän kasvamaan noita viljoja. No niin, nyt toi ihme dromedaari tosta tallaa kaikki mun viljat, mutta se ei meitä pysäytä, nimittäin mä laitan takas tohon noin. Voitko nyt mennä pois täältä mun viljoilta? Voitko? Pidetään pieni hiljainen hetki. No niin, se oli siinä. Ja yökin on tulossa. Ei voi mitään. Onks mulla viljaa? Yksi kappale. No sillä ei oikein pitkälle pötkitä. Mä löysin myös perunoita vai porkkanoita. Perunoita se oli, koska porsaat eivät syö perunoita, vaan porkkanoita, joka oli sinänsä sääri, koska mä olisin voinut alkaa kasvattaa possuja sitten samaan aikaan, niin kuin näitä tuosta nautettiin parit. Potaatit. Tai potaatoet, näin englantilaisittain, suomalaisittain.
Tuolla mä tein loputtoman veden, en tiedä miksi, koska sisällä ei ollut tilaa, se oli syynä. Käydään täällä heittää näitä siemeniä tosta noin, ja sitten perunoita tosta noin, ja sitten... Tuollainen ääni kuuluu, jos ette tiennyt, tai ette tiennyt. Olen taas tuohon taas narupätkä maahan. Mä en älyä, että minkä takia noita naruja voi laittaa maahan ja miksi ne näkyy noin pienen sitten kun ne laittaa, koska eihän noita kukaan, jolloin silmät päässä edes nää. Ehkä se on just se idea, kun ollaan pystytään niitä tripwireita vai mitä onkaan ansuja, että niitä ei näkyiskään, mutta minun mielestäni tuo on aika outoa. What's up, cows? Kattokaa mikä virne tuolla. Ups, sorry. Tuolla on samanlainen ilme. Onpa outoa. No mitäs muuta täältäkin? Mä on tulossa. Ehkä vois yrittää zombeja vastaan taistella ja sitä kautta saada se. Ai niin, mä voisin mennä mainaamaan tosta. Niitä rauteja sun muita, mitä löydettiin siitä ihme pikkukuopasta. Just sopivasti 3 kappaletta. Mutta... Tikkuja tarvitaan yksi lisää ja leitetään vähän dirttiä pois, että on ihmeen random näppäin ja me ei noitakaan tarvii. Beefiä vois laittaa vähän grillaantuu. No jättäteks meillä jotain kunnon sisäpille pihviä tällä hetkellä. Ja niin ja video. Sitten täältä näin 3 kappaletta noita ja sitten tosta noin tonne ja... Tjäpädäpädu! Hakku on valmis. Ja tjabadabadu, tuolla ei oo mitään. Pitää keksiä joku parempi tapa kieltää tästä näin. Pitää taas off-kamerassa pelata. Hei, tossa zombi, käydäis kokeilee onnea. Jos vaikka porkkanan tiputtaisit. Ja skeleton yrittää osua. Tuolla on huonompi akkurassa kuin mulla Black Ops 2. Ja se oli muuten. Sitä ei voi kukaan ottaa kohteliaisuutena. Olisiko lisää noita? Juuria kautta taimia on jossain. Hyvä. Katsotaan tää tästä, kun tää on vähän ikävästi tässä keskellä kaikkea. Ja näin se käy. Sitten lähdetään tänne mun maksimaalisen kokoisen mainausalueeseen. Katsotaan aika hiilet pois, eikä tuolta nyt tuu mikään zombi. Ei tänään, not today. Mä oon kyllä huomannut, että mä sanon aina ton ei tänään jutun ihan jokaisessa jaksossa, että milloin ne sit voi tulla. Ei koskaan, sovita vaikka niin. Kun tuolla joku meistä, missä ne engailee. Enkä ois kuullut jonkun slaimi. Mutta ne taitaa olla taas niitä mun päänsisäisiä ääniä. Niitä kuuluisia. No, tossa oli vielä ilta. Nykyään kun tätä hiiltä löytää, niin sitä kyllä löytyy ihan älyttömän paljon samalla kertaa, niinku nytkin. Onko tässä ennen ollut näiltä? Nytkin tulee joku 10 kappaletta. Täältä lisää vielä. Vitsi! Koskaan pelästynyt yhtä pahasti jostain himputin zombista. Mä oon ollut vaan yhtään valmiina tohon noin. Mitäs täällä on? Vesiperä. Tai jos sitä. Noin pitäis takas pinnalle. Ei sit pelottanut taaskaan edes porkkanaa. Koska mä haluun porkkanaa, koska mä haluun, että... Mä voin kanssa ottaa pussuja. Mä näen sut. Mä oon 3 hittiä vaan. Ehkä se menetti vähän kun tipahti niin korkealta. Uskoisin niin. Enderman. En katso sua. Tuppassa vaan tänne päin. Mulla on vaan sulle asiaa tällä kertaa.
Kuin viisaaksi nämä on valmistettu nämä zombit? Mä katsoin, että oli Enderman, mutta se olikin tommonen ruma otus. Damn it, nyt tulee liikaa. Nyt mä enää jaksa. Ja sinäkin vielä siinä, joo. Niin noi räjähtää, se on niiden negatiivinen puoli, että ne räjähtää tosiaan, joo. Unohdin aivan täysin. No paikataan sitten toi, mitä sait aikaa. Ehkä ne alkaiden tyypit on pelannut liikaa Minecraftia. Sen takia tekee niitä pommiuskoja. Kiitti vaan Minecraft, kiitti vaan. No. Olisiko sitä dörttiä enempää? Noin, tossa sitä löytyy. Ja taas on tasoitettu alue. Ja sitten sen jälkeen minä menen nukkumaan. Mitäs tänne on ehdotettu, että rakennettais? Ainakin sauna ehdotettiin. Jonkinlaista muuria ehdotettiin. Niitä oli niin monta, että en mä enää edes muista. Saunaa. Muuria. Kyllä mulla on huono muisti. Oi, noin on kasvanut. Käydäänpäs nappaa siitä sitten. Vähän lisää. Kuinka usein olette nähnyt lepakkoja lentelemässä keskellä päivää? Jos itse alan sanomaan, niin en varmaan kertaakaan. Dammit. No niin, noitakin voisi mennä farmaamaan sinne mun farmi-alueelle. Tosin musta tuntuu, että niiden ei ole yhtä kiva laittaa tuohon samaan syssyyn. Että niillä voisi rakentaa ihan oma huone. Laitetaan tähän viereen vaan kasvaa. Tuohon ei voi laittaa, joo. Ups. Sitten vaan viedään kylmästi siis. Viedään tuohon viereiseen chestiin ja käydään katsoa, että onko nämä kasvaneet ollenkaan. Sieltä huomaakin, että yksi. Onneksi olkoon, Viljo. Voitit pelin. Kaikki muut hävetkää. Nyt on 12 kappaletta. Ai joo. Mut edelleen mä en vitti teille antaa mitään, koska muuta puuttuu semmoista asiaa kuin hiekkaa, ja sen mä ajattelin ratkaista seuraavalla tavalla, ottamalla tosta tommosen ja laittamalla noin uuni ja ottamalla tosta pihviin ja laittamalla lisää tonne ja tuollonkin ton verran, ettei tarvi enempää, ja sit heitetään toi tonne ja tää ympyrä ja sitten laitetaan tonne chestiin vielä lisää irti ja sen jälkeen tota zombilihaa ja sitten katsotaan F5:stä tälleen lähinaamakuva ja sen jälkeen katsotaankin, että aijaa, sieltä on valmiina yksi kappale Iron Englantia ja sitten se tarkoittaa sitä jätään, että minä voin tehdä lapion, eli näin tehdään lapioille, että tiennyt näin. Ja seuraavana askeleena tässä älyttömässä suorituksessa minä menen rannalle hakemaan hiekkaa, en menekään nimittäin menenkin, koska ei ole varmaan missään lähellä muuta paikkaa, mistä voisin napata hiekkaa, en ainakaan muista, että olisi hietikoja kautta aavikoja läheisyydessä. Joten napataan tästä pari hassua hiekkablokkia. Saa kyllä näyttämään tämän rannan vähän tyhmältä, mutta eiköhän me kaikki näytä aika tyhmältä loppujen lopuksi. Loolu esi bugaa. Ei bugaakaan. Olis mulla sitä jakkaa. 42 kappaletta. Sillä saa jo ainakin 55 lahsia. 59 on nyt tehdä napataas tuosta. Mitäs tuolla? Kuka zombi yritti piilottaa sen lihansa tonne noin? No, voin sanoa sen, että epäonnistuit nimittäin. Tarkka Minecraft-silmäni spottasi tämän vääryyden. Ja joo, mä näen, että tosta puuttuu ja niin näköjään puuttuu tostakin. Mutta that's life, aina ei voi olla täydellinen ja aina voi olla laiska. Sehän oli hienosti yhdistetty toi sanonta. Heitä täästä noin puolet jakos tonne ja puolet
You can only sleep at night. Selvä homma. En tiennytkään sitä. Itsehän nukuin tänään 2 tunnin päivä unet. Että se on todistettu vääräksi siis. Noin nukunut edes. Koska minä opiskelin tänään koko päivän. Kaikkea hauskaa, kuten... En edes muista, mitä mä luin. No, ne on jäänyt ainakin hyvin päähän, jos jotain. Nyt pitää ottaa hetki. No, sehän on tyhmä juttu. No, sillä aikaa voimmekin tehdä sen asian, että mä menen tänne alas. Otan puuta. Täytän puulla. Aukkoja. Joka saa lattian näyttämään... Perfekto. Noin. Noin. Ja sit vielä noin. Ja sitten samalla napatakin tosta vähän lisää valkoista puuta niin sanotusti. Mitä tää puu on? Pitchwood Blanks. Jos jollain sattuu olemaan translatori auki, niin kattokaa ihmeessä. Mulla ei ole, joten sanotaan vaan, että se on valkoista puuta. Tai puuta ylipäätänsä. Hetkonen, sanoi Putkinen. Musta tuntuu, että tää video on jatkunut aika pitkäksi, että vois melkein lopettaa tän tässä näin. Laittakaa vielä uudestaan niitä kaikkia rakennusideoita, nimittäin mun pää on tyhjä niin kuin näkyy, jos laitetaan tälleen tuohon seinän lähelle ja noin. Ei, noin, kattokaa. Ei ihan tarpeeksi. Noni, tyhjä se on. Ihan tyhjää tää. Joten kertokaa rakennusideoita. Mun nimi on Ronny Gamer, muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Ja tää oli siis Minecraft Suomea, koska jakson alussa en sitä nyt sanoa, niin nytpä sitten sanoin, ettei teidän tarvitse elää siinä epätietoisuudessa, että mitä mä juuri sain aikaan tässä videossa. No mutta ei.